Ja näin sitten Joni Tervo aloittaa tämän taistelun mestaruudesta voittamalla Hutun Keitossa Mikko Kanalan. Lintelin avaa juoksu tilanteessa takapallo kolmospesältä. Niko Korhonen, ensimmäinen palo kotipesään. Ja Niko Korhonen, toinen palo kotipesään. Joni Matin Tupa. Joni Tervo, kolmas palo kotipesään. Jere Wikström! Todella kaunis lyönti myös Nikolta. Näin on takapesä täynnä. Juoksu. Kaksi lyöntiä Joni Tervolla jäljellä. Loistava varsi ykkösrajaan. Korpa on kolmosella. Niko Korhonen tuo! Halli Renkkönen 2-1! Mitkä jalat! Toistava lyönti, 2-1. Sitten on pallo kohti hiukkaa menossa. Markus Puikka tuo tilanteeksi 3-1. Loistava Lauri Rönkön lyönti, Kimy siirtyi 3-1 johtoon. Lyömään 8 teki Jussi Pihkola. Pihkolan vaarallisen oloinen lyönti on hivenen laiton. Pihkola lyö. Kuusella tuo tilanne on 3-2. Lintelin kolmas juoksu. Niko Korhonen käy katkaisemassa välilyönnin, näin tulee kolmas palo kotipesään. Viimeisen tasoittavalle siirrymme tasatilanteesta 3-3. Näin sitten kaksi väärää ja Markus Mustonen on 2-4. Vapaa taivalla edelleen kolme pesänne. Ja pallo pudotettiin kenttään, ajolähtö ilman paloja lyömään Jere Wikström. Jere Wikström!
jännittävien vaiheiden jälkeen kotijoukkue vie sen lukemin 4-3. Komea lyönti ja kenen lyönti yllättää tämän kentän? Ja 2 juoksua! Jere Pitström! Kivy siirtyy 2-0 johtoon. Oikeastaan tuon parempi voitto välilyönti kakkospuolelle jatkeelle olla. Markus Tuukka lyö Jere Wittren tuo 3-0. Sitten Tuukka puhkaisee lyö kakkosluukusta pallon kohti Selliä. Niko Korhonen tuo tilanteeksi 4-0 ja Markus Tuukka kiertää kunnarin 5-0. Loistava lyöntivuoro Markus Tuikalta. Ansaitut aplodit. Vastustamattomasti Kuusela tinkkaa pallon väliin 5-1. Ei paloja lyömään 4 Markus Tuikka. Ja loistava lyönti jälleen Markus Tuikalta tuonne kakkosjatkeelle aivan rajan pintaan. Kyly siirtyy 6-1 johtoon. Onnekkaasti kiinni Jymy siirtyy 7-1 johtoon. Aivan käsittämättömässä lyöntikunnassa on Markus Tuikka. Ja näin mitä vielä yhdessä tilanne saadaan. Tämä tulee Jonne Terho. Pistää merkin päälle. Pinta-aho tuo tilanteeksi 11-2. Ja näin on ottelu pelattu. Kotijoukkue Jymy voittaa jaksoin 2-0. Ottaa ensimmäisen kiinnityksen Suomen mestaruuteen. Kiitoksia hyvä yleisö. Tämä oli aivan mainio ottelutapahtuma. Kiitoksia myös Pimpelin vedon kannattajat sekä vierasjoukkue Pimpelin vetoon.